Niin, täältähän tää löytyy. Mun vanha kaveri. Ei ole vähän aikaa nähty ja nyt sitä vähän uustuttaa. Tuu moikkaamaan. Noin. Sillä lailla. Nyt on vaan. Ootko sä allerginen mulle? Taidat olla. Sä oot tän kulmakunnan paras keppostelija. Taas meinaat viedä mun otsalampu. Joo, mä tiedän mitä sulla on mielessä. Kovasti houkuttas. Mut kun se on mun otsalampu, niin sitä saa ottaa. Mä saatan tarvita sitä. Tulet hakemaan vielä evästä siitä. Vietkö jemmaa se? Joo, viet jemmaa. Sä hautaat sen sinne. Niin ja sinä kävi, että kohtasin vanha ystäväni taas. Ei ole nähty vähän aikaa. Joo, tuu vaan hakemaan. Ihan sua varten toi täällä. Tuu vaan. Tuu oikeesti vaan. En mä pura sen. Noin. Sillä lailla. Ja piiloon syömään totta kai. Loppuko evät kesken? Ei, on sitä lisää vielä. Ja ota siitä. Noin. Sä et meinannut muistaa mua enää, kun ei olla nähty vähän aikaa. Nyt ollaan taas ihan hyvää pataa. Repolainen, musta jalka. Etkä yhtään kamera. Tonnikala maistuu. Ai että. Mahtavaa. Siitä. Joo, hyvä. Kyllä maistuu tonnikala. Olisiko sitä kiva vähän juoksuttaa taas? Olisiko? Joo, leikitään vähän. No niin, minnekään viet sen tällä kertaa? Sä oot semmosen saaviin siitä. Sä oot kohta sitä aivastelukohtauksena leikkaa. Se vaikuttaa siltä, että tää kettu on mulle allerginen. Aivastuttaa ihan kauheasti. Oho. Nyt se sai musta ihan selvästi ihmisbakteereita ja tuli aivastuskohtaus. Hop. Mitäs nyt?